Tänä vuonna uudisis myös sanelimmo eri ristittysis da yhtymyksis kudamat ruotah, karjalaisien, vepsäläisien da inkeriläisien arvokkahan ainehellisen da ei ainehellisen perindön säilyttämiseksi. Eijät Karjalan kulttuurulaitokset da kulttuurualan ruodaja tänä vuonna pietih vuosipäivätki. Evgenia Marionkina jatkau tiemua. Paanajärven kansallispuiston perustamisesta on tullut kuluneeksi 30 vuotta. Paanajärven kansallispuistossa on lähes koskematon luonto, puiston eläimistö ja kasvisto on runsaasta ja maisemat ovat erinomaiset. Tänä vuonna Aunuksen karjalaiset kansalaisjärjestö on täyttänyt 15 vuotta. Organisaatio on edistänyt Karjalan kieltä ja kulttuuria järjestämällä eri konferensseja ja juhlatilaisuuksia. Karjalan kansallisen kirjaston kotiseutu ja kansallisen kirjallisuuden ja bibliografian osasto on täyttänyt jopa 100 vuotta. Osastolla on laaja kirjakokoelma, harvinaiset kotiseutukirjat, viime vuosisadan aikakauslehdet sekä julkaisut eri kansallisella kielellä. Vähälukuisen Vepsan kansan historiaan voi tutustua Venäjän suurimmassa vepsalaisessa museossa, joka sijaitsee vanhassa Soutjärven kylässä. Museo on täyttänyt kunniakkaat 55 vuotta. Myö avaisi uuden osoituksen. Nimi on Katsukta Iknaha. Myö starineitsi museon historian polhia. Osoitan kalun Netse oma käsipaikat, tehtut sada vuotta gaza. I viol osutam ristitut, ken jäi teddap i starinečip Vepsan museon polhia. Lokakuussa Karjalan kansallisen teatterin perustamisesta on tullut kuluneeksi 90 vuotta. Kuka mies se oli? Kroksta! Kuinka kovasti hän oli muuttunut? Tunnepäänä olen tuntunut häntä. Hänellä oli hyvin onneton alioja. Nykyisin se on Venäjän ainoa ammatillinen teatteri, jossa näytelmiä esitetään suomen, karjalan ja vepsan kielellä. Karjalan kansan taiteen ja kulttuurialoitteiden keskus on 85-vuotias. Juhlakonsertissa esiintyivät lasten ja aikuisten sekä kuoro Kanteleen soittajien orkesteri sekä keskuksen alaisuudessa toimivat musiikkikokoonpanot. Karjalan säveltäjäliiton perustamisesta on tullut kuluneeksi 85 vuotta. Liitto on Venäjän vanhimpia säveltäjäliittoja. Ensin se koostui lahjakkaista musiikoista, harrastajasäveltäjistä. Nykyisin siihen kuuluu ammattisäveltäjiä, jotka luovat musiikkia eri lajeihin. Kantele on Karjalan kansallissoitin. Kansanmusiikkia soitetaan diatonisella kanteleella, kun taas klassista musiikkia kromaattisella kanteleella. Sen kehittämisestä on tullut kuluneeksi 90 vuotta. Marraskuussa Petroskoissa pidettiin ensimmäinen kanteleen soittajien kilpailu. Mun mielestä kilpailulla on hyvä tulevaisuus, koska nyt me voisimme katsoa, mitä meillä on nyt. Ja mitäs me voisimme tehdä lisää. Kilpailussa on kromaattinen kantele ja diatoninen kantele. Se on kaksi erilaista kanteletta. Erilainen systeemi ja se tarkoittaa meille säveltäjille täytyy miettiä, mitä me teemme, mitä musiikkia tulee tulevaisuudessa. Ja miten meidän täytyy säveltää. Pomorien venäläinen kansankuoro on Karjalan vanhimpia musiikkikokoonpanoja. Se on 85-vuotias. Vuodesta 1974 lähtien Pomorien kansankuoroa on johtanut Karjalan ansioitunut kulttuurityöntekijä Viktor Vasiljev. Petroskon valtion yliopiston kansanmusiikkiyhtiö Toive kokosi eri sukupolvien laulajia ja soittajia, ystäviä ja ihailijoita 40-vuotispäiväesitykseen marraskuussa. Meidän paja on prääsalainen karjalaksi laulava kokoonpano. Lauluryhmä perustettiin vuonna 1992. Kuoro johtaa Julia Tolmachova ja säestää Dmitri Muhorin. Nykyään meidän pajan ohjelmistoon kuuluu paljon prääsalainen Aleksandr Saveljevin sepittämiä lauluja.
Challan etnokulttuurikeskus Tuomi on 20-vuotias. Aikoja sitten keskus perustettiin edistääkseen kylässä kansankulttuuria ja opettaakseen kyläläiselle käsitöitä. Nykyisen keskuksen yhteydessä toimivat Tuomi lauluryhmä, joka laulaa inkiriläisiä lauluja, ja Besodainen, joka laulaa karjalaisia lauluja.